Hei kaikille, tässä on Ash-Sabzin resepti. Tehdään ensin taikina. Otetaan 1 kuppilista jauhoja 2 henkilölle. Tämä ruoka on 10 henkilölle tehty. Suola maun mukaan ja 50 grammaa sulatettu voita, 1,5 kuppilista lämpimään vettä. Tehdään taikina. Taikina pitäisi olla melkein kiinteä. Kun taikina on tehty, mennään seuraavaksi. Otetaan ylimääräiset osat pois kasviksesta, joka on chili ja korianteri. Pestään kasvikset vedellä hyvin ja pilkutetaan pienemmäksi. Laitetaan öljy kattilaan, lisätään 1 pilkutettu sipulia ja paistetaan hetken kasvikset hyvin siihen. Lisätään vielä pakase pinaattiakin siihen ja paistetaan kaikki hyvin, kunnes kasvikset on kuivunut. Lisätään kurkuma ja paistetaan sitäkin hyvin. Ja annetaan hetken, että kasvikset paistaisi. Tässä vaiheessa lisätään 1 kuppilista linssejä, vihreitä linssejä ja sekoitetaan sitä hyvin. 1,5 litraa vettä lisätään ja annetaan kiehua. Kun vesi on kiehunut, laitetaan 3 lämpötila. Nyt otetaan pieniä määriä taikinasta, kaulitaan sitä 1 senttimetri paksuiseksi. Noin. Jaetaan taikina 4 osaksi. Laitetaan sitten jauhoa pinnalle ja leikataan taikina suikaleita. Tässä vaiheessa lisätään pavut ja kikherneet plus leikattu taikina. Sekoitetaan hyvin. Ja lisätään myös suolaakin tässä vaiheessa. Annetaan se kiehua 10-15 minuuttia, kunnes on kypsynyt hyvin. Nyt se on valmis. Koristelua varten tarvitaan sipulia ja valkosipulia. Paistetaan öljyllä hyvin. Valkosipulit ensin ja sitten sipulit. Kuumenna öljyä ja lisätään minttua. Sekoitetaan kunnes mintun väri tummenee. Noin 2-3 minuuttia riittää. Ruoka on valmis. Kiitos katsomista!